Liikaa ilmaa. Mitä? Miska oli liikaa ilmaa? Rock tekee tämmösen, niin kun laittaa vähemmän ilmaa, niin se pysyy tämä. Ota sitten siitä. Ei. Panos vähän isompi pallo, nyt on isot juhlat niin tosiaan, niin Kukulaksi päiväkodissa, niin tehdään iso pallo, nyt on isot bileet. Eikö olekin isot juhlat? Onkohan nyt tarpeeksi? Ei, kyllä kotti, auto täytyy olla pieni. Olkaa hyvä, saatte voimaa saipua lukua, mutta pallo ylös. Tulkaa mukaan laulamaan ja tanssimaan. Otessa Miska ja Rotti. Meille kelpaa takakotti. Autot täytyy olla limusiin. On vähän näkylöitä, eikä ole meillä snorkeleita. Eikä jalassa on kököreitä. Nyt sammakko, kuin sammakko. Ja mä kuin sammakko. Ja mä kuin sammakko.